No niin, kello on 15. Niin me voitaisiin, ja mihin mun hiireni nyt hävisi. Onne. Me voitaisiin aloittaa. Eli tervetuloa kaikille tämän meidän harrastamisen Suomen mallin kokkikerhojen työkalupakin julkistamiswebinaariin. Ja mä olen Marita Suontausta, toimin ruokaravitsemus- ja kotitalousneuvonnan kehityspäällikkönä täällä maa- ja kotitalousnaisten keskuksessa. Meillä on tänään sitten tämmöisiä loistavia puheenvuoroja tiedossa teille niin kuin evästykseksi myös niin kuin jos haluatte ruveta pitämään näitä kokkikerhoja. Ja tässä on mä olen laittanut tähän niin kuin näitä kysymyksiä ja keskustelua niin kuin ennen taukoa ja sitten Janitan esityksen jälkeen, mutta voidaan tehdä niin, että jos sen heti sen jonkun esityksen jälkeen herää kysymyksiä, niin voitte nostaa käden, niin Eeva Rantala sitten nappaa teidät, kun mä en valitettavasti näe niin kuin mitään muuta kuin tämän oman esitykseni tällä hetkellä, niin Eeva jakaa niitä puheenvuoroja tai sit voi vaan hihkaista sitten niin kuin mikin avata. Ja tämä esitys tallennetaan, eli jos jollakulla on jotakin sitä vastaan, niin sitten ei kannata esittää kysymyksiä, että jos ei halua, että näkyy, että on täällä. Mutta mä aloitan tämmöisellä pienellä historiapläjäyksellä. Tämä harrastamisen Suomen malli ei ole ihan uusi juttu. Tämä on pitkän ajan prosessi. Et jo vuonna 2002 alkoi tämmöinen Sitran rahoittama hanke, eheytetyn koulupäivän kokeilu. Ja siinä niin kun koulupäivään kytkettiin joko aamu- tai iltapäivään niin lasten toivomia harrastuksia. Ja niitä ohjas joko niin kun tästä harrastustoiminnan kehittämisestä kiinnostuneet opettajat tai sitten ulkopuoliset tämmöiset pätevät ohjaajat. Ja sitten hankkeen tuloksena saatiin, että oppilaat ja opettajat viihtyivät paremmin koulussa. Sitten yhteistyö kodin ja koulun välillä parani. Lasten yhteistyötaidot parani. Ja kiusaaminen väheni. Ja sitten varsinkin ne, jotka osallistuivat tämmöiseen kädentaito tämmöisille harrastuspiireihin, niin heillä keskittyminen parani, sosiaaliset taidot parani ja ylipäätään niin kuin koulussa työskentelytaidot koheni. Mutta sitten kun hanke loppui, niin tämmöinen kerhotoimintakin sitten loppui. Vuonna 2007 silloinen hallitus sitten oli, että ruvetaan tukemaan koulujen kerhotoimintaa, mutta 2008 se sitten loppui. No sitten 2013 herättiin, että kyllä tämmöistä tarvitaan, ja kunnille annettiin tämmöinen mahdollisuus hakea erityisavustusta harrastuksille tietyin ehdoin. Ja se harrastus piti kytkeä koulupäivään joko aamu tai iltaan. Myös niin, että jos oli koulukyydin varassa, niin nämä koulukyytiläisetkin pystyivät osallistumaan. Ja sitten toiveena oli tietysti, että tämä toiminta vakiintuisi, mutta valitettavasti se sitten loppui. Mutta sitten 2016 tuli taas tällainen, että lasten ja nuorten tämmöinen kulttuurin ja taiteen saavuttavuuden parantaminen niin kuin lähti eteenpäin. Ja koulut sai hakea sellaisen harrastustoimintaan tukea, jota
lapset tai nuoret oli toivoneet valtakunnallisissa kyselyissä. Ja näihin kyselyihin vastasi 100 000 lasta aina kerrallaan. Ja näitä kyselyitä tehtiin ja tätä toimintaa jatkettiin, oli 2017, 18 ja 19. Ja 2019 ruvettiin sitten tekemään tämmöistä lakimuutosta, että tämmöinen harrastustoiminta, koulun harrastustoiminta niin kuin tulisi jatkuvaa ja että se niin kuin turvattaisi sen jatkuvuus. Ja 2020 kevät lukukaudella oli ensimmäinen harrastamisen Suomen mallin pilotti. Ja muistaakseni ainakin Länsi-Suomen maa- ja kotitalousnaiset oli siinä pilotissa mukana. Ja muistatte varmaan, että 2020 kevät oli pikkasen haastava kevät, että siinä oli joku pieni este sitten niin kuin koulunkäynnillekin, mutta se pilotti kuitenkin saatiin 117 kunnassa niin kuin vietyä läpi. Ja nämä ohjaajat oli ammattitaitoisia tämmöisiä alan osaajia, ja se piti olla niin kuin ammattitaito sille kerhon vetämiselle, ja tämähän sitten tietysti teki sen, että kerhossa rupesi olemaan pula ohjaajista, koska ne on koulupäivän jälkeen, niin kauhean monet ammatti-ihmiset eivät pääse siihen esimerkiksi kello 13 pitämään kokkikerhoa. Ja sitten tämän pilotin jälkeen ruvettiin sitten höllentämään vähän näitä ehtoja, että se ei enää tarvinnut olla sitten ihan, niin kuin, että täytyy olla tyylin kotitalousopettaja tai muulla tavalla niin siihen kyseiseen harrastukseen taitoa osaava ihminen. Ja lukuvuonna 2023-2024 tätä harrastamisen Suomen mallin toimintaa järjestettiin 262 kunnan alueella. Ja ensi lukuvuodeksikin on jo 258 kuntaa ilmoittanut, että ne olisi alukkaita pitämään ja on myös niin kuin jo sovittu, että pitää, mutta edelleen on näistä kerho-ohjaajista kova pula. Ja varsinkin nämä kokkikerhot, ne taitaa olla ihan siellä top vitosessa monilla paikkakunnilla, niin niiden ohjaajista on valtava pula. Ja tämän harrastamisen Suomen mallin tavoitteenahan on, että tämä juurrutettaisiin tämä toiminta, tämmöinen harrastustoiminta, koulun niin kuin päivään kytketty harrastumistoiminta, niin juurrutettaisiin ihan niin kuin kaikkeen tämmöiseen koulutoimintaan. Ja maa- ja kotitalousnaiset sitten halusi vastata tähän niin kuin vetäjäpulaan tai ohjaajapulaan, kun avautui hankehakemus opetus- ja kulttuuriministeriössä, niin haluttiin sitten tuottaa näille kokkikerhojen mahdollisille ohjaajille työkaluja. Ja meidän niin kuin sen päätavoite oli, että pedagogisen ja muun osaamisen lisääminen, ja me tuotettiin valmiita työkaluja näiden 3-6-luokkalaisten lasten kokkikurssien pitoon. Ja miksi valittiin tämä 3-6-luokkalaiset oli se, että kun kuitenkin sitten taas yläasteilla on helpompi, kun siellä on näitä kotitalouden reseptiikkaa ja muuta, niin se menee ehkä niiden avulla, mutta tämmöiset pienemmille niin tarvitaan vähän toisenlaista. Ja sitten me vastataan vielä siinä hankehakemuksessa semmoiseen, että näillä työkaluilla edistetään näitä harrastustoiveiden toteuttamista kunnissa, koska näiden työkalujen avulla mahdollisimman moni, jolla nyt olisi vähän edes jotakin ammattitaitoa kurssiin tai tämmöisten kerhojen pitämisestä ja ruoanvalmistustaitoja, pystyisi ehkä ruveta pitämään näitä kokkikerhoja.
Ja nämä materiaalit on kaikkien saatavilla. Ja sitten me saatiin vielä meidän hankekumppaniksi ruotsinkielinen Ymmärtä-yhdistys, joten me saatiin nämä materiaalit suoraan ruotsinkielille ja ne myös pilotoitiin nämä materiaalit tuolla ruotsinkielisellä alueella. Ja tätä materiaalia pilotoi maa- ja kotitalousnaisten Länsi-Suomen ruoka-asiantuntija, Keski-Suomen ruoka-asiantuntija ja sitten Keski-Pohjanmaalta ruoka-asiantuntija. Ja tämä työkalupakki on sellainen, että se on ladattavissa ja printattavissa. Ja siellä on 14 kerhoon valmiit tuntisuunnitelmat. Ja sitten myös tässä, niin kuin, missä on se työkalupakki, niin siellä on niin kuin lisää reseptiikkaa, jotka on sellaisia, joita meidän näitä harrastamisen Suomen mallin kerhoja pitäneet asiantuntijat on pitänyt kerhoissaan, no semmoisia kerhoihin sopivia reseptejä, niin niitä on sitten lisää. Ja sitten siellä on myös kaikkia lisää tämmöisiä tehtäviä ja muita, jos tuntuu, että ryhmä on kovin näppärä ja menee aika nopeasti, niin siellä on sitten lisätehtäviä avuksi. Ja ohjaajan oppaassa on myös ohjeita allergioista, miten kohdata erityislapsia ja jos esimerkiksi haluaa pitää ulkona kerhoa, niin mitä siinä pitää ottaa huomioon. Ja tuntisuunnitelmat haluttiin laittaa sen takia erikseen, ettei lyöty siihen samaan, että jos vetäjä kokee, että ei tarvitse kaikkea sitä materiaalia, niin sitten voi vaan niin kun ottaa nämä niin kun erikseen nämä materiaalit. Ja mä pilautan teille nyt tästä tuntisuunnitelman. Näkyykö tämä? Kyllä näkyy. Hyvä. Niin. On 15 kertaa tuntisuunnitelmat ja yksi tuntisuunnitelma kerta laitettiin vielä niin, että se kellotettiin, joka tarkoittaa siis sitä, että siinä noin suurin piirtein laitettiin, että mitä niin kun se kerhokerta, kun se pitää sisällään eri asioita, niin kuinka paljon niihin pitää varata aikaa. On tunnin tavoitteet ja sitten kerho pitää alkuvalmistelut ja sitten miten paljon kannattaa varata kerholaisten työskentelyyn, mutta nämähän on tietysti aina noin aikoja, koska riippuu hyvin paljon ryhmästä, että minkälaista porukkaa siellä on, kuinka kauan sitten loppujen lopuksi siihen menee, mutta noin niin kuin suurin piirtein ymmärtää ottaa huomioon. Ja sitten sen tunnin resepti on laitettu tähän ja sitten tarvittaessa voi käyttää niitä lisäreseptejä. Ja sitten kerättiin myös muistilista ohjaajalle, että mitä pitää ostaa, mitä pitää varmistaa, että onko jo valmiiksi ja sitten myös nämä tarvikkeet. Mitä sille tunnille suurin piirtein tarvitaan. Ja näkyyhän tämä työkalupakki? Näkyykö vaan mustaa? Näkyy hyvin. Hyvä, kiitoksia. Niin, täällä on sitten vielä tämä valmistautuminen kerhopäivään ja näin. Ja sitten näitä vinkkejä kokkailu ulkotiloissa, ensiapu. Tämmöisiä, mitä niin kuin meidän kerhojen vetäjät on huomannut, että mitä tilanteita voi niissä kerhoissa tulla. Niin niitä on tähän kerätty, mutta tietenkin kaikilla niin kuin on hyvä, että on maalaisjärki ja semmoinen oma ymmärrys asioista. Niin pitäisi myös olla, että näin ihan sille on ihan eksakti, että näin toimit ja onnistut, vaan että toki pitää katsoa sitä.
Mut nämä löytyy meidän maa- ja kotitalousnaisten tuolta nettisivuilta. Hervoton ohje, mutta jos laittaa siellä kotisivuilla vaikka että hankkeet, niin hankkeiden kautta löytyy tämä. Ja nämä tulevat myös tuonne harrastamisen Suomen malliin sinne sivuille, missä on tota, näitä niin materiaalia tuntien pitoon, niin sinne yhteispalvelupisteen sivuille tulee nämä myös, että löytyvät sieltä. Ja ne on siis kaikille ladattavissa. Onko tässä tota kysyttävää? Ei näy viestejä ainakaan. Niin onko Heli Kuusipalo, oletko tullut paikalle? Eli mä oon Heli Kuusipalo Terveyden ja hyvinvoinnin laitoksesta ruoka- ja ravitsemuksen ja terveyden johtava asiantuntija. Ja miksi mä nyt tähän päädyin kertomaan teille ja kehumaan sitä, että erilaiset kerhot on hyviä niin paikkoja aloittaa ruokakasvatus, niin johtuu siitä, että me ollaan THL:ssä tehty muutama tällaista hanketta, josta on erittäin paljon positiivisia kokemuksia. Toinen oli luontoaskel terveyteen ja nyt meillä on ruoka-askel terveyteen niminen hanke. Ja lyhyesti sanottuna ne on sellaisia, joissa pyritään vaikuttamaan päiväkotien plus kotien ruokakasvatukseen sillä tavalla, että lapset rupeaisi syömään enemmän kasviksia, jos nyt näin lyhyesti tämän sanoo. Mutta laitatko seuraavan dian? Tässä mä saatte diat käyttöön, mutta mä halusin tämän kuvion teille näyttää, että valtion ravitsemusneuvottelukunta on suosituksissaan todennut sen, että oikeastaan jos halutaan lasten ja nuorten ja perheiden ruokakasvatukseen puuttua, niin siinä on hirveän monta tekijää. Suomessa on hirveän paljon hyviä niin kuin malleja ja tavoitteita, ja tuo mitä äsken Marita esitteli, niin se kuuluu tietysti tähän järjestöjen maan mainioon toimintaan, mutta idea tässä kuvassa nyt olisi se, että meillä on eri toimijoiden yhteistyönä paljon hyviä suunnitelmia, ja jos kaikki puhuu samaan suuntaan, eli viestit ei ole ristiriitaisia, niin silloinhan tämä onnistuu, tämä ravitsemukseen vaikuttaminen, vaikka aina monissa yhteyksissä sanotaan, että ravitsemukseen vaikuttaminen on tällaista hidasta hankalaa. Mutta tässä diassa, joka nyt näkyy, niin ruokaympäristö on moniulotteinen kokonaisuus, jota rakentavat lukuisat toimijat, lyhyesti sanottuna. Tuossa edellisessä diassa oli näistä suomalaisista ravitsemussuosituksista. Saatko Marita sen edellisen dian siihen? Eikö se ole tämmöinen on edellinen? Ahaa, siinä. No, meillä on näköjään vähän eri järjestyksessä sitten nämä. Me eteenpäin vielä. Joo, se on. No niin. No, ruokaympäristön vahvuuksia Suomessa, tässä on niitä lueteltu, että meillä on tällaisia toimia politiikassa, terveyden edistäminen on hirveän monessa politiikkapäätöksessä mukana, ja sitten meillä on tosiaan maksuttomat kouluateriat perus- ja toisen asteen oppilaille, ja meillä on hyviä työvälineitä laadukkaaseen ruokakasvatukseen. Ja sitten seuraava dia vielä se, että
missä sitten on haasteita tässä Suomen terveellisessä ruokaympäristössä, niin meillä on hirveän paljon sellaista ruokaa, joka ei oikeastaan edistä terveyttä, niin sitä on meidän ympäristö täynnä. Ja sitten toisaalta ruokailussa on tiettyjä periaatteita. Ruokaa pitäisi syödä sopiva määrä, mutta kun sitä on tarjolla kaiken aikaa kaikkialla ja sellainen helposti saatava ruoka ei ole sitä parasta terveyden edistämisen kannalta useinkaan. Ja sitten toisaalta toi viimeinen pointti, että hyvin valintoihin tarvittavat voimavarat eivät aina jakaudu tasaisesti väestössä, että tarvitaan paljon sellaista kannustusta, että voidaan terveellistä ruokaympäristöä edistää. Sitten se seuraava dia. Vai niin, tästä puuttu nyt sellainen, mä lähetän päivitetyn version teille. Halusin muistuttaa siitä, että tämä säännöllinen ateriarytmi on ihan keskeinen. Eli tarvitaan tosiaan aamupalan lisäksi tarvitaan se päivällä lämmin ruoka ja kokkikerhoissa erityisesti tämä välipalan merkitys korostuu. Eli lasten välipalat ja nuorten välipalat, perheiden välipalat, jos urheilee tai harrastaa jotakin muuta fyysistä aktiviteettia, niin nehän on erityisen tärkeitä silloin kasvavalle elimistölle. Ja iltapalat samalla tavalla. Pieni lapsihan ei pysty syömään kerralla kovin paljon. Mä tarkoitan pienillä lapsilla noita pieniä koululaisia. Ja he tarvitsevat kyllä 4 tai 5 ruokailukertaa päivässä. Ja siinä mielessä nämä terveelliset kerhoissa opittavat välipalat ja iltapalat on ihan keskeisiä. Jos ajatellaan, että vanhemmat ja koulu huolehtii näistä lounaista ja päivällisistä sitten tarkemmin. Tässä kuvassa nyt, joka tässä on muistutuksena teille, puhutaan näistä uusimmista ravitsemussuosituksista, eli siitä, että korostetaan erityisesti tätä, että planeetan kestävyyden kannalta pitää syödä terveellisesti niin, että maailman kantokyky kestää. Eli lyhyesti sanottuna kasvisten syöntiä pitäisi lisätä. Me ollaan THL:ssä tehty yksi tutkimus, jossa tämä nykyinen suositus syödä kasviksia on 5 oman kouran kokoista annosta päivässä. Ja tähän yltää suomalaisista miehistä vain 14%, naisista 22%. Ja sitten kun me ollaan tehty lapsilla näitä tutkimuksia, niin lapset seuraa usein isien jalanjälkiä perheissä siinä, että miten paljon kasviksia syödään. Eli tällä hetkellä tiedetään, että miehillä menee kasviksia, hedelmiä ja marjoja yhteensä semmoinen 3 kourallista päivässä. Eli ihan yksittäinen paras teko, mitä voisi tehdä, on lisätä 1-2 kasvisannosta sinne ruokavalioon päivässä. Laitatko seuraavan dian, niin mä näen, että mikä. Eli tuossa on nyt puhuttu näistä kestävyysasioista. Eli se, että terveyttä edistävä ja kestävä ruoka oli sellaista, jota opetellaan tekemään. Eli se ei tule mistään tilattuna kenenkään repussa, vaan pitäisi olla niitä kädentaitoja tehdä itse hyviä ruokia.
Ja sitten, sitten myöskin tämmöinen kaikkien saatavilla oleva ymmärrettävä ravitsemusohjaus on, on sitä, mitä, mitä nyt valtion ravitsemusneuvottelukunta ja me virkamiehet haluamme edistää. Eli tosiaan pääviesti on se, että tuota, tätä ruokakasvatusta tuetaan monin eri tavoin, mutta sitten käytännössähän järjestöt on se, jotka sen vie kentälle. Eli, eli tuota, vaikka olisi kuinka hienot valtakunnalliset suositukset ja ohjeistukset, niin ilman järjestöjä on aika hankala viedä perille näitä hyviä asioita, hyviä ruokia. Ja sitten, sitten myöskin tämmöinen kaikkien saatavilla oleva ymmärrettävä ravitsemusohjaus on, on sitä, mitä, mitä nyt valtion ravitsemusneuvottelukunta ja me virkamiehet haluamme edistää. Eli tosiaan pääviesti on se, että tuota, tätä ruokakasvatusta tuetaan monin eri tavoin, mutta sitten käytännössähän järjestöt on se, jotka sen vie kentälle. Eli, eli tuota, vaikka olisi kuinka hienot valtakunnalliset suositukset ja ohjeistukset, niin ilman järjestöjä on aika hankala viedä perille näitä hyviä asioita. Onko Minna, Minna saapunut linjoille? Joo, kiitoksia Minna. Hyvä. Ja näkyyhän toi slaidi. Näkyy, kiitos. Hyvä. Eli tuossa edellisessä jo tullekin monta erittäin tärkeää asiaa, joka on näille erityislapsillekin todella tärkeä. Eli lasten kädentaitojen osaaminen vähenee joka vuosi ja kokkikerholla on mun mielestä tosi suuri merkitys myös sillä saralla, että kun me lopetettiin käsialan kirjoittaminen, niin jo siitä lähtien tarvitaan sitä kädentyötä muissa asioissa. Ja ne arjen taitojen oppimiset, se itse kun on pääkaupunkiseudulla, niin meillä on monia perheitä, joissa syödään niitä äsken vähemmän hyviksi todettuja valmiita ruokia. Ei tehdä enää itse ruokaa. Lapset kysyy, kun ne näkee kokonaisen kurkun, että mikä se on. Että 30 vuotta, kun on pääkaupunkiseudulla ollut, niin tämä muutos on ollut todella huima ja oikeastaan tosi surullinen. Ja näiden erityislasten osalta semmoinen ensimmäinen asia, mikä tuli näistä kokkikerhoista ja kerhoista ylipäätään, on se, että hekin voi sanoa kerhossa käydessään, että heillä on harrastus, koska sitten osalla lapsista on paljon harrastuksia ja ne katsotaan sitten tietynlaisiksi arvoiksi, mutta musta on aina ollut ihanaa, jos lapsi voi kertoa, että mulla on harrastus, mä käyn kokkikerhossa, että ja niitä usein ovat järjestäneet yhdistykset tai seurakunnat. Ja musta olisi ihanaa, että ne tulisi myös koulujen tiloihin, alakouluihin. Että siellä on mun mielestä paikkoja, missä näitä voi järjestää ja ohjeet on hyvät. Ja tuonne noihin materiaaleihin tuli jo sitä, että huomioidaan erityislapsia. Ja semmoinen iso asia siellä, kun tehdään yhdessä ruokaa ja ollaan tekemisissä toisten kanssa, niin siellä erityislapset oppii myös sitä ryhmässä toimimista, mikä on, on osalle haaste, että sitten ei tarvitse mennä sen takia johonkin terapiaan, missä me harjoitellaan ole jonkun toisen kanssa, kun se tulee luontevasti siellä ruokaa tehdessä ja kattaessa pöytiä. Ja tuonne mä laitoinkin asioita, joita tuolla materiaaleissa oli. Joo, että lyhyet ohjeet ja niitä toistetaan tarvittaessa ja havainnollistetaan ja ruoanlaitto on siinä mielessä kiitollista, että siellä voi ihan näyttää lapsille, että tee näin, leikkaa näin kuori, näin katetaan, täällä on ensin lasit ja sitten on lautaset ja missä järjestyksessä mitäkin tehdään. Sitten mä laitoin tuonne tuon työllistä. Meillä on yhä enemmän vilkkaita lapsia, jotka tekee tosi nopeasti asioita tai sitten se mielenkiinto ei pysy siinä asiassa niin pitkään kuin olisi suotavaa. Niin
sitten siellä oli niitä lisätehtäviä myös materiaaleissa. Että, anteeksi, että saanko sen verran keskeyttää, että tämä omalla näytölläni näkyy koko ajan aloitustia, oletko vaihtanut dioja? Siinä on ollutkin vaan. Okei, yksi. Hyvä, kiitos. Koska en ajatellut pitää teille kalvosulkeisia, niin siellä on oikeastaan mun mielestä ne tärkeimmät asiat. Eli se, että vilkkaita lapsia voi työllistää tekemään muita asioita, ja niin kuin yläkoululaisten kotitalousopetuksestakin tiedetään, niin lapset tykkää tehdä erilaisia asioita. Että se, joka ei ehkä ole ruoanlaitossa maailman innokkaan, niin voi ollakin supertiskaaja tai superjärjestäjä siellä tilassa. Sitten kun niitä oppii siinä, jos pitää kerhoja, ja toi 14-15 kertaa on jo monta kertaa, niin siellä oppii näkee, että no, tämä poika onkin meillä tämä vuoden tiskari, että se tykkää tiskata. Tai löytyy joku lapsi, joka tarvitsee energiaa niin paljon, että se pyyhkii jo koko tilan pöydät, missä ollaan ennen ja jälkeen sen pienen välipalan. Ja se, että erityislapset on lapsia siinä, missä kaikki muutkin, niin kuin me aikuisetkin, meissä on hyviä ja huonoja asioita, ja keskitytään siihen lasten kohdalla, että mikä on se jokaisen vahvuus. Ja siihen, että erityislasten kohdalla, kun välillä tulee niitä epäonnistumisia, niin sitten unohdetaan ne asiat, että ensi kerralla lähdetään sitten taas puhtaalta pöydältä. Ja mikä on sitten päivä takana, niin mä oon sitä mieltä, että siinä ruoan kanssa tekemisissä ollessa, niin ne päivän murheet myös unohtuu. Että on mielekästä tehdä itselle asioita ja oppia sitä itse tekemistä ja maistella erilaisia asioita. Että valitettavan paljon lapset ei enää halua maistaakaan ruokia, että toi THL-projekti sinne päiväkoteihin ja koteihin tuntuu just ihan oikealta, kun katsoo maailmaa tuolta koulumaailman puolelta, että meillä tarjotaan ihan hyvää ja monipuolista kouluruokaa, mutta valitettavan harva sitä maistaa, ja toi oma tekeminen on se, mistä sitä oppii sitten myös sitä haistamista ja maistamista. Tässä oli oikeastaan ne asiat, mitä mä erityislapsista halusin tuoda tähän, ja jos jollain on jotain kysyttävää, niin vastaan mielelläni. Ei taida näkyäpä, näkyykö? Ei näy käsiä siellä, mutta ihan rohkeasti voi avata suunsa nyt. Jos haluaa jotain kysyä. Mä laitoin nyt sen uuden esityksen, mä voin huudella tästä väliin, että en tiedä saatko Eeva auki nopeasti, mutta tähän jatkoksi siihen äskeiseen esitykseen, niin siellä on kuva tällaisesta, miksi kannattaa esimerkiksi näitä suomalaisia kotimaisia superfoodeja käyttää erilaisissa kokkauspaikoissa. Eli me ollaan tutkittu, että naiset ja miehet yhteensä käyttää kotimaisia marjoja ehkä 20 grammaa päivässä, jos lasketaan mukaan kaikki mehut ja hillot, niin tässä olisi kyllä varaa lisätä tätä marjojenkin kulutusta. Mä voin kertoa, että siinä materiaalissa on niin sillä tavalla, että me on pyritty käyttämään mahdollisimman paljon kotimaisia tuotteita, ja paljon on nimenomaan kotimaisia marjoja erilaisissa resepteissä. Toki sitten on myös, niin kun, jos maistellaan jotain erikoisia hedelmiä ja muita, niin ne on sitten tietysti tuontitavara, ja muutenkin niin monet hedelmät on, mutta että on pyritty siihen, että mahdollisimman paljon kotimaisia raaka-aineita käytetään niin kuin näissä. No juuri sitä, joo, hyvä, kiitos. Niin, näistä on nyt kuvia, tuolla tietysti kaikki tietää, mitä ne on, mutta tosiaan kiitos tästä. Kiitoksia. Ja onko Minnalle kysymyksiä? Jos ei, niin... Asta voisi niin kysyä sellaista, että näistä erityislapsista, että meni pikkusen ohitte, että onko heitä niin kuin koko ryhmä erityislapsia vai ovatko he erityislapset siellä niin sanottu tavanomaisen ryhmän mukana, ja onko siinä eroa sitten sen kurssin pitämisessä?
Sehän riippuu sit siitä, että miten se kerho ja ryhmä muodostuu, mutta joo, nykyään erilaisia erityislapsia on koululuokissakin useampia, että jotenkin sinne ne mukaan mahtuu. Ja sitten taas oma kokemus on kotitalousopetuksen puolelta, että on ihan puhtaasti ollut erityislapsia. Opetussuunnitelma on ollut melkein sama. Ja sitten joo, tietysti jos on, niin kuin, että on ihan vammaisista lapsista kyse, niin sitten pitää muuttaa ja sitten pitää myös kyllä keksiä vähän keinoja, että jos ei pysty kaikkiin otteisiin, mitä tarvitaan. Mutta kyllä mä silleen ajattelen, että rohkeasti vaan erilaisiin kerhoihin ja kohtaamaan erilaisia lapsia. Ja lapset tänä päivänä myös itse osaavat kertoa aika hyvin asioita, että en minä tuollaisella kuorin, meillä on kotona toisenlainen. Ja no niin, joo, selvä. No mietitään, mitä tehdään, että kyllä lapset meitä opettaa. Sitten mä päästän. Ihan pieni hetki, täällä on kommentti, että Marja-Leena sanoo, että minulla on ollut erityislapset mukana muiden joukossa. Ja se on ilmeisesti mennyt ihan ok, vai onko se vaatinut jotakin erityisjärjestelyjä? No, Marjan Nokialta täällä, terve. Mä en tiedä, näkyykö toi mun kamera ollenkaan. Ei taida näkyä, mutta ei ole vaatunut mitään erityisjärjestelyä. Jotenkin näissä kerhoissa on tosi suvaitsevainen ilmapiiri. Ja sitten, no sen verran erityisjärjestelyä, että on niinku neuvonut enemmän tämmöistä pienryhmästä tullutta oppilasta, vaikka jossain mittojen tunnistamisessa. Mutta sitten heiltä on löytynyt semmoisia hienoja niin kuin taitoja, mitkä on jotenkin tosi arvokkaita koko kerhon onnistumisen takia. Et mulla on nytkin tänä vuonna ollut yksi sellainen tyttö, joka on niin kuin innostunut kattamaan. Ja hän kattaa niin kuin hyvin oma-aloitteisesti ja tosi hienosti meidän pöydät. Ja täytyy nyt sanoa, se ei liity tähän erityislapsiasiaan, mutta mulla on jotenkin nyt 3 vuoden aikana korostunut tämmöinen asia. Ja mä huomaan, että nämä nuoret sitä arvostaa tosi paljon, että me syödään yhdessä. Meillä on pitkä pöytä ja me syödään yhdessä. Ja ja sitten just tämä erityislapsi, tai näitä on nyt 2 siinä ryhmässä, niin hän on niinku, hän kattaa koko porukalle pöydän. Ja se on niinku hänen niinku roolinsa, kunniatehtävä oikein. Ja muutenkin se yhdessä syöminen on jotenkin, mä oon huomannut, että se on tälle kerholle ollut tämän 3 vuoden aikana, mitä täällä on pitänyt, niin siitä on tullut semmoinen niinku juttu, että ruokakasvatus menee siinä sivussa. Mutta se yhdessä syöminen on niin kuin se semmoinen. Ja sitten ne saa keskustella niitä omia juttuja siinä. Musta on tietenkin opettajana ihan mielenkiintoista kuunnella, mitä nuoren mielessä ja maailmassa tapahtuu. Ja sitten jos on ollut semmoista, että pitää kommentoida tai auttaa tai jotenkin sanoa mielipidettä, niin sitten mä oon tehnyt. Mutta usein mä en ole kauheasti puuttunut, että mä enemmän ehkä kuuntelen ja että he voi hyvin vapaantuneesti puhua niitä omia juttujaan. Mutta erityislapsi menee, tai lapset menee siellä oikein hyvin mukana. Kiitoksia kommentista. Ja meilläkin noissa materiaaleissa on kyllä sillä, että vaikka sitä nyt on painotettu, mutta on niin pyritty siihen, että ruokailu tapahtuisi yhtä aikaa, että kaikki istuisi sitten yhtä aikaa syömässä, vaikka oltaisiin sitten vähän eri pöydissä, mutta et kuitenkin niin kun, et yhtä aikaa syödään, niin siinä on semmoinen niin kun rauhallinen hetki, eikä niin, että toiset tiskaa ja toiset syö. Että on semmoinen hetki, missä voitaisiin sit myös jutella, ja jos ei heillä ole keskusteluaiheita, niin sitten siihen on annettu vinkkejä ohjaajalle, että mitä voisi keskustella. Ja esimerkiksi vaikka Viljan tiestä, että mitä muita viljoja he tietävät tai jotain tällaista, että siinä on annettu näitä keskustelumahdollisuuksia tai näitä vinkkejä. Mutta onko siellä vielä kommentteja vai annetaanko Mirja Pummilalle puheenvuoro? Siellä oli vielä yksi Minnan kommentti, että meillä erityislapsi on pitänyt kuulokkeita ja yhden lapsen, joka on ollut autistinen, niin hänen vanhempansa on ollut läsnä kerhoissa muutaman kerran. Ihan hyvä vinkki, että jos on niin kuin tällainen kuin kuuloherkkä, niin ilman muuta silloin
pitää niitä kuulokkeita. Joo, jos sopii, niin voin aloittaa. Niin. Joo. Olen tosiaan Mirja Puumila ja minulla on tässä aiheena tämä, että miten nämä pito pienemmille ja isommille koululaisille eroaa. Tässä tuli hyviä asioita jo esille. Aika paljon niitäkin, mitä oli aikonut sanoa, mutta katsotaan, että en kauheasti päällekkäin puhuisi. Ja mitä on kokemusta näiden ykkös-kakkosluokkalaisten kanssa työskentelystä, niin se vaatii tämä veitsen käyttöharjoittelua. Siellä yleensä se on väärinpäin ja sitä ei ole, osa ei ole tottunut sitä ollenkaan käyttämään. Eli vähän siitä kiinni, että mitä siellä kotona on saanut tehdä. Ja kun lukutaito on vasta niin kuin alussa, niin sitten ne ohjeet tarvii käydä aika monta kertaa läpi ja sillä tavalla, että ne on lyhyesti kerrottu ja kuitenkin sitten niin kuin kädestä pitäen sitten sitä ohjausta hyvin paljon. Ja sitten sitä tekemistä ei kannata valita sinne yhdelle kokkikerralle paljon, että ehkä se ohjaajasta tuntuu, että tässä on vähän tekemistä, mutta siinä on sitten kuitenkin lapsille uusia asioita, joita pitää käydä niin kuin alusta asti läpi, niin siinä menee yllättävän paljon sitä aikaa. Ja sitten nämä mittayksiköt on vaikeita. Ne on näille pienemmille, mutta ne voi myös olla sitten näille isommillekin lapsille, että se ei välttämättä ole tuosta iästä kiinni. Se on vähän siitä kiinni, että minkälaisia haasteita on lukemisessa ja matemaattisessa ymmärtämisessä ja muistissakin ja siinä keskittymisessä. Ja näillä pienillä on sitä intoa enemmän kuin sitä osaamista. Eli siinä sitten saa vähän aina toppuutella, että nyt harjoitellaan vähän tarkemmin näitä tekemisiä. Ja tämä liede ja hellan käyttö pelottaa monta ja sitten niihin tutustutaan niin kuin pikkuhiljaa. Ja aina nämä pienet ei sitten uskolla edes niihin koskea ja se on ihan hyväksyttävää. Ja ehkä se on sen kerhon kannaltakin vähän ihan turvallista. Seuraava dia voi laittaa. Ja sitten tietenkin usein nämä ykkös-kakkosluokkalaiset on vähän pienempiä, niin se asettaa sitten niin kuin tuossa haasteita sitten tässä leikkaamisessa ja työskentelyssä, että se on hyvä ottaa huomioon, että jos on näitä tiskaamisia ynnä muuta, niin siinä sitten pitemmät auttaa tai sitten ohjaaja. Ja sitten tämä keskittyminen on hyvin erilaista, jos on sama tehtävä, niin tulokset voi olla hyvin omaperäisiä ja hauskojakin sinällään, että se on aina vähän siitä kiinni, että miten jaksaa keskittyä ja innostua asioista. Seuraava, kiitos. No sitten nämä isommat kerholaiset niin kuin kolmosesta kutoseen, niin heillähän sitten on tätä on pituutta ja osaamista, mutta sitten siellä, kuten tässä tuli, että on vähän näitä erilaisia ryhmiä, että siellä ryhmässä saattaa olla muutamia vähän semmoisia vilkkaampia ja muutamia sitten hiljaisempia, että siinä on aina se haaste, että saa sen koko ryhmän toimimaan. Ja sitten näitä ohjeita sitten nämä isommat jaksaa paremmin kuunnella, mutta aika monesti siellä on sitä intoa sitten enemmän kuin sitten sitä kuuntelua ja niitä käydään sitten ihan samalla lailla kuin näiden pienempienkin kanssa näitä ohjeita sitten läpi. Ja sitten tämä uunin käyttö ja hellan käyttö on sitten helpompaa heidän kanssa, että he niin kuin on rohkeita ja sitten myös muistavat ne, että mitä niitä ohjeita on annettu käytöstä. Seuraava, kiitos. Ja tässä on tätä paistamista edelleen kuvattuna niin mitä heidän kanssa on sitten tehty. Ja sitten se, että näiden kasvisten käytön suhteen olen havainnut, että ei oikeastaan eroa ole näiden ikäryhmien kanssa, mutta eroavaisuuksia olen havainnut sitten sillä tavalla, että kaupunkilaislasten ja sitten maaseutualueiden lapsien niin kuin tästä kasviksen syönnistä, että ehkä nämä kaupunkialueen lapset pikkusen enemmän ovat tottuneet käyttämään niitä kasviksia kuin sitten nämä maaseutualueen lapset. Mutta keskimäärin
lapset syö niitä kasviksia sitten, kun niitä vaan heille tarjotaan. Ja sen olen huomannut, että kaikissa ikäryhmissä niin tämä toisten esimerkki antaa niin kuin sitä innostusta syödä ja maistaa niin kuin uusia niin kuin raaka-aineita ja etenkin noita kasviksia. Sitten ryhmissä on ollut, voi panna seuraavaa, ryhmissä on ollut sitten näitä muualta Suomeen tulleita lapsia, jotka sitten aika paljon on näiden kasvisten käyttöön tottuneet, mutta sitten nämä suomalaiset marjat on ollut sitten heille sitten semmoisia uusia tuttavuuksia. Ja sitten se, mikä mukavinta, niin tietenkin nämä nuoremmat antaa, ykkös-kakkoset antaa sitä palautetta aika lailla nopeasti, ja sitten nämä vähän vanhemmat niin vähän varovaisemmin, mutta kyllä sieltä kivasti tulee se palaute, että onko onnistunut vai onko jotakin uudistamista tarvetta tehdä. Ja se, mikä niin kuin oikeastaan paras palaute, mitä olen saanut, niin oli semmoinen yksi poika, jolla oli aikamoisia haasteita siinä kerhon aloitusvaiheessa, ja me niitä sitten hiottiin yhdessä, ja sitten saatiin se kerhojakso päättymään, ja sitten hän ilmestyikin seuraavallekin kerhojaksolle. Ja mä sitten kysyin, että ai sä tulit tänne uudestaan, niin hän sanoi, että joo, että hänen toimintaterapeutti sanoi, että tuo kerhotoiminta on sinulle hyväksi. Ja meillä meni tosi hienosti se toinen jakso. Että se on kiva, kun tulee tuommoista palautetta, niin sitten pääsee niin itsekin saamaan hyvän mielen. Mutta tässä kiitos ja kysymyksiin voi vastata. Onko kysymyksiä? Juuri nyt en näe kysymyksiä, mutta sieltä voitaisiin rohkeasti ihan spontaanisti avata suun ja kysyä. Mä voisin kysyä sellainen, että kun on sulla on ollut näitä maahanmuuttajaoppilaita, niin onko sä huomannut, että niiden kädentaidoissa olisi eroa suomalaislapsiin verrattuna? Että näkyykö niistä, että ne tekisi kotona jo ruokaa enemmän kuin suomalaislapset? Joo, kyllä näkyy, että tytöt on erittäin taitavia, mutta pojilla on sillain, että siinä on aika lailla harjaantumista, mutta sillä on niin kuin kiva, että ne, niin kuin niitä maahanmuuttajalapsissa sitten, että on sanonut sitten, että on huonoa ruokaa, en tykkää. Ja sitten kun sanoo, että vien tämän ohjeen kotiin, että teen kotonakin, niin se on niin kuin semmoinen ihan kiva juttu, että sillä tavalla on havainnut. Ja sulla on, onko ne niin kuin kielitaitosi, siis puhuuko ne suomea vai onko niillä huono kielitaito, mutta siellä ne on ryhmässä kuitenkin mukana? Joo, kyllä ne puhuu ihan hyvin suomea, että ne on niin kuin tämmöisiä perheitä, että ovat asuneet muualla ja muuttaneet takaisin Suomeen sitten. Joo. Mutta nuo kerhothan on myös semmoinen loistava paikka oppia kieltä, kun se on semmoista tekemällä oppimista, niin siinäkin mielessä niin hyvä, että he on sitten sielläkin mukana, jos on vähän huono kielitaito. Ja tuosta hävikistä vielä, että joka kerralla pyritään, että hävikkiä ei synny ollenkaan, eli kaikki kerholaiset vie sitten, jos jotakin jää syömättä, niin sitten kotiin maistiaiseksi. Aika monet kertookin, että vievät perheenjäsenille maistiaiseksi ja sitten aikuvat tehdä niitä ruokia sitten myöhemmin kotona tai sitten isovanhempien kanssa. Mulla olisi semmoinen kysymys, kun seitsemäsluokkalaisilla saattaa tai heidän kanssaan saattaa olla ongelma se, että ei ehdi kaikkia ohjeistaa, ja sitten siellä saatetaan sillä aikaa, kun ohjeistaa muita, niin sitten tehdään jotakin mielenkiintoista. Niin kuinka isoja nämä on nämä ryhmät sitten yleensä, että miten siellä ehtii yksinään ohjaamaan kaikkia? No, nuo ryhmät, mitä mä oon, on 10 14 henkeä ollut.
se on aika tiivistä tekemistä, sanotaanko näin. Että siinä täytyy ennakkoon hyvin suunnitella se kerho, että se menee sitten niin kuin kätevästi läpi. Ja tarpeeksi yksinkertaisia ne ohjeet. Tuleeko vielä jotakin kysymyksiä tai kommentteja? Voidaan varmaan siirtyä eteenpäin. Tämä oli vielä Mirja. Tämä yhdessä. Joo, siellä oli yksi dia, niin joo tosiaan, että no isommat, jos on semmoinen, että siellä on ykkösestä kutoseen, niin ne isommat kyllä auttaa mielellään sitten näitä pienempiä, että se vaan kannattaa sitten se aina se työryhmä laittaa pöydittäin niin, että siellä on sitten monenikäisiä, ettei ole yksistään niitä ekaluokkalaisia. Niin eikö sä sanonut kans kerran sitä, että ne ryhmät niin muutenkin niin kannattaa olla sillä tavalla, että ei semmoista erityistukea vaativat ole kaikki niin kuin omana ryhmänä, vaan että ne olisi siellä ripoteltu sillä sekaisin sinne, niin se ei vie ohjaajalta niin paljon sitten. Joo, kyllä. Että mä en varsinaisesti ole koskaan tiennyt, että ketkä on näitä erityistukea tarvitsevia, mutta kyllä sen aina huomaa sitten, että kun se kerho, muutama kerho on ohi, niin että kenen lapsen kanssa tarvii enemmän niin kuin ohjeistaa tai neuvoa tai auttaa. Täältä tuli Marja-Leenalta tällainen vinkki, että kaikkialla ohjeita ei tarvitse käydä aina läpi, vaan voi vastuuttaa kerholaisia. Eli jakaa sitä vastuuta niin, että he itse oivaltavat. Joo, ja jos ei ole selvä, niin sitten kysyvät. Joo, se varmaan on isompien kanssa ehkä, mutta nämä pienet ykkös-kakkosluokkalaiset, niin mä luulen, että he kaikki ei edes osaa vielä lukea ykkösluokkalaisista, niin he ehkä tarvitsevat sitä joo, enemmän. Puhunkin yläkoululaisista. Joo, joo. Kiitoksia, Mirja. Ja näkyyhän toi slaidi. Näkyy, kiitos. Hyvä. Älkää lähtekö vielä pois. Jatketaan 5 minuutin kuluttua. Kello on 16, niin jatketaan ja päästä ääneen. Elise Hinströmin Ungmartoista. Joo, kiitos. Kiitos ensinnäkin siitä, että ollaan saatu olla mukana tässä yhteistyössä. Ungmarta on siis ruotsinkielisen Marttaliiton tällainen lasten ja nuorten valtakunnallinen järjestö ja toimitaan oikeastaan monilla ruotsinkielisillä paikkakunnilla Suomessa, mutta varsinkin niin kuin peruskouluikäisten lasten kursseja järjestetään ja leirejä ja muuta tällaista, niin siitä syystä moni näistä kursseista ja leireistä on myös ruoanlaitto painotteisia, niin siitä syystä sitten oikein sopiva yhteistyö tämä meidän yhteistyö tässä maa- ja kotitalousnaisten kanssa. Ja tosiaan tehtiin ihan suora käännös siihen suomenkieliseen materiaaliin yhdessä. Otettiin parhaita reseptejä ja ajatuksia siitä, mitä ollaan vuosien saatossa saatu ja tehtiin sitten ruotsinkielinen materiaali samanlainen kuin suomenkielinen tosiaan. Mulla ei ole esitystä, kiitos vaan tästä kuvasta, joka tässä on, mutta ajattelin ihan vapaamuotoisesti kertoa siitä meidän pilotista, joka tehtiin Maalahdessa, eli Övermaalaksi ruotsin,
ruotsiksi. Ja tota, siellä meillä on ollut ennenkin Suomen mallin tällaisia kerhoja, ja tota, sen takia niin tuntuu jotenkin tutulta ja turvalliselta, että se onkin hyvä paikka pilotille niin kehittää sitten siitä. Ja siellä on tota, Ungmartan ohjaaja Isabel Fleming, joka on monta vuotta näitä kerhoja vetänyt sekä yhteistyössä Ungmartan kanssa että sitten suoraan Malahden kunnan kautta. Mutta tota, hän toimi siinä ohjaajana, ja sitten Josefin Blomqvist oli sitten meidän tavallaan uusi kerhoohjaaja, jota tässä tota, hänen kanssa sitten tehtiin yhteistyötä, ja saatiin pilotoitua sillä tavalla, että uudetkin ohjaajat sai kertoa omia mielipiteistänsä tähän materiaaliin liittyen. Ja tota, nyt jälkikäteen niin sekä Isabel että Josefin on sanoneet, että, tota, että hyvin toimi materiaalia, että oli tavallaan helpotti tätä suunnittelua tietenkin, kun on valmiit tuntisuunnitelmat ja just asiat, joita kuuluu valmistella ennen kuin kurssi alkaa. Eli tota, he on, Isabel ja Josefin on yhdessä aina käyneet läpi sen käsikirjan, missä on monta ohjetta niin kuin ennen kuin kurssia lähtee yleensä vetämään, ja sitten vielä näitä tota, jokaisen tunnin edeltävät suunnitelmat sitten. Ja he on käynyt nämä tota, tuntisuunnitelmat sillä tavalla, että he on aloittaneet ihan ykkös tota, tuntisuunnitelmasta ja sitten mennyt ihan järjestelmällisesti eteenpäin. Ja tota, he on saaneet hyviä keskusteluja siellä tota, sekä lasten kanssa että keskenään, sitten ohjaaja ja tota, ohjattava, niin on keskustelleet sitten etukäteen, että mitkä asiat tulee ottaa huomioon. Ja tota, he piti näitä, meillä oli oikeastaan 4 tällaista pilottikertaa siellä Maalahdessa. Josefin veti sitten vielä muutaman kurssin Maalahden kunnan kanssa sitten vielä jatko, mutta tämä pilotointi oli sitten 4 kerran juttu. Ja tota, Josefin on ollut meillä apuohjaajana aikaisemmin kesäleireissä, niin hänelläkin oli kyllä niin kuin ohjaaja tavallaan taustaa, tai hän on ihan tuttu ohjaaja ja osaa sillä tavalla ottaa lapset huomioon, ja varsinkin näissä ruoanlaittotilanteissa. Sitten tota, sen huomasi myös siitä, että he on tuttuja ohjaajia, että he antoivat hyvin rakentavaa palautetta tähän, että ollaan sitten lähetetty kommentit eteenpäin, ja ne on otettu sitten huomioon ennen kuin tämä viimeinen niin sanottu layoutattu versio nyt sitten laitetaan kotisivuille ja tota, jaetaan muille. Eli tota, monia asioita, ihan sellaisia käytännön juttuja, mitä on, saattaa joku puuttua, joku ruoka-aine jostain reseptistä, ihan sellaisiakin asioita, mutta sitten joku tunti saattoi tuntua liian, että liian nopeasti meni joku suunnitelma tai muu, mutta sittenhän niissä tosiaan on niitä tehtäviä, mitä voi tehdä sitten itse ruoan lisäksi, että voi keskustella ruoasta tai ajatella näin, että saa muutakin ruokaan liittyviä tietoja siinä kurssin ja kurssien aikana. Ja sehän meille niin kuin Marthaförbundet ja Ungmartalle on tärkeää, varsinkin tämä suomalaisen ruoan käyttö ja ehkä mieluiten myös se ruoka, joka tulee ihan kotipaikkakunnalta tai ainakin lähistöltä, niin on tota, meille tärkeää, että sitä käytetään, ja tietenkin myös kasvisten käyttäminen, että siinä mielessä niin tämä materiaali myös korreloi hyvin meidän muun materiaalin kanssa. Ja tota, se, mitä sekä Isabel että Josefin on sanoneet, on se, että tosiaan erityislasten ja tota, jos on kielivaikeuksia tai muita tota, niin, että miten heidät kohdataan, niin on tärkeää saada uusille ohjaajille tavallaan tiedoksi myös, että mistä he voi hakea apua, jos he tuntuu, että he tarvii sitä, ja sitten myös muut turvallisuuteen liittyvät asiat, että jos jollekulle sattuu jotakin, niin että mitä silloin tehdään ja muuta, mutta että näähän asiat on nyt sitten, löytyy myös materiaalista, mutta voi tietenkin olla, että jossain vaiheessa on hyvä, että on joku ihan live-koulutus, jossa voi vielä kysyä sitten lisäkysymyksiä ennen kuin lähtee kokkikerhoa vetämään.
ja monillahan onkin tällaisia niin kuin tavallaan, jos on joku muu järjestö kunnan lisäksi siinä mukana järjestämässä näitä kerhoja, niin silloin yleensä onkin mahdollisuus, että on semmoinen yhteyshenkilö, jolta voi kysyä, vaikka tämä materiaali on sinänsä aika kattava. Ja tietenkin näiden kokkikerhojen pitämisessä on aika paljon sekä etukäteis- että jälkikäteistöitä, eli ensin on katsottava kaikki allergiat ja muut asiat läpi ja sitten hoitaa kaikki ostokset ja muut suunnittelut ja sitten vielä jälkikäteen katsoa, että tilat jää siistin kuntoon ja näin päin pois. Eli siinä hyvin harvoin on kyse vain siitä tunnin pitämisestä, että tullaan paikalle, pidetään tuntia, lähdetään pois. Näin se onkin, että siinä on aika paljon sitten vastuuta sekä ryhmän niin kuin kurssikerhon vetäjälle, mutta myös sitten yhteistyötahoille ja muille, että on tämmöinen saumaton yhteistyö. Mutta tosiaan näin summa summarum, niin mycket bra sanoo sekä Josefin että Isabel on tykännyt materiaalista ja pitää sitä niin kuin hyvin toimivana ja sillä tavalla kattavana, että uudenkin kurssiohjaajan on hyvä näiden materiaalien tuella pitää kursseja. Kiitos. Eli onko kysymyksiä tai kommentteja? Kysymyksiä ei näy, mutta taas voi rohkeasti sieltä huudella linjoille. No mä voin kysyä, että onko sitten jotenkin paljon niin kuin tässä ruotsinkielisessä pilotissa ne lapset ovat paljon näppärämpiä tai jotakin tuntuu, että siinä ne kommentit niin kuin monen tuntisuunnitelman kohdalla oli, että niin kuin lisä niin ohjelmaa tarvittiin siinä tunnin aikana, niin mä ajattelin, että hui, kuinka näppäriä lapsia siellä oli sitten siellä Maalahdessa. Niin, vaikea sanoa. Jotenkin tuntuu, tässä joku muukin kommentoi, että maaseutulasten ja kaupunkilaislasten välillä on eroja, että musta myös tuntuu ne itse joitain kursseja vetäneenä, että monet maalla asuvat lapset ovat tosiaan tehneet jo aika paljon ruokaa ja on aika tottuneita sekä mittayksiköihin että kuorimaveitsiin, että raastinrautoihin, kun sitten taas kaupungeissa saattaa yhden kurssin pitoon mennäkin vähän enemmän aikaa, mutta tämä on tällaista mutua, mutta en osaa nyt tietenkään sanoa, että onko he jotenkin erityisen lahjakkaita siellä, mutta joo, tuntuu tosiaan siltä, että heillä olisi mennytkin 2 tuntisuunnitelmaa per kerta, että he oli sen verran joo. Nopeita. Joo, semmoinen mielikuva siitä tuli. Mut jos ei ole tästä nyt sitten Eliseltä, ja sitten saa vielä niin kuin tuossa lopussakin, niin jos herää, niin saa kysyä. Mutta sitten viimeisenä, mutta ei vähäisimpänä, niin Janita saa puheenvuoron ja kerrot, miten onnistuu 20 harrastamisen Suomen malliin kurssia. Jes, eli hyvää iltapäivää kaikille. Toivottavasti olette vielä hereillä. Mä oon Kylänpää Janita, toimin Länsi-Suomen maa- ja kotitalousnaisissa virallisesti ruoka-asiantuntijana, mutta ehkä tituleeraan itseäni enemmän ruokakasvattajana ja maaseudun puolesta puhujana. Meillä täällä lännessä toiminta-alue on siis Varsinais-Suomi ja Satakunta, mutta tämä meidän kerhotoiminta täällä lännessä keskittyy lähinnä Salon seudulle ja Saloon. Erityisesti. Voit Marita vaihtaa diaa. Eli tosiaan Salon kaupunki on meidän yhteistyökumppani ja sen verran tuohon Maritan alkuun uskallan väittää vastaan, että pilotti alkoi vuonna 2021 eikä vuonna 2020, että kun katsoin tuossa meidän viestittelyä vielä, kun tämä Teamsi alkoi, että miten me ollaan kaupungin kanssa viestitelty. Mutta tosiaan vuonna 2021 alkuvuodesta tai siinä vuodenvaihteessa Salon kaupungilta otettiin yhteyttä, että
he on lähdössä tällaiseen pilottiin mukaan ja he tarvitsisivat tähän toimijaa. Ja mä olin ensin vähän, että ei me ehkä sitten lähdetä, että mahtaako tämä nyt olla sitten kuitenkaan. Ja no sitten sieltä vastattiin, että kun ihan sama mihin hän soittaa tai keneltä hän kysyy, niin vastaus on aina, että soita Janitalle. Ja sitten mä vastaan, okei, no niin, no selvä homma. Ja sitten pyöriteltiin tätä talossa vähän aikaa ja todettiin, että ei mitään, että hyvä juttu, että lähdetään mukaan. Ja tästähän ei oikein niin kuin kukaan tiennyt mitään silloin, kun tämä alkoi. Tämä oli niin kuin aika uusi juttu ja aika semmoinen tuli puskista ja siinä oli hyvin vaikeat koronavuodet ja muuta silloin meneillään. Mutta me ollaan tosiaan nyt oltu sit siitä pilotista asti Salon kaupungin kumppanina. Salossa tämä harrastamisen Suomen malli kulkee nimellä Mun juttu. Ja me ollaan sitten yksi näistä Mun juttu-kerhojen toteuttajista. Meillä on vähän kaudesta riippuen. Kerhoja on ollut noin 13-21 kappaletta per kausi. Ja me pidetään niitä alakouluilla ja yläkouluilla ja hyvin vaihtelevissa tiloissa. Meillä on parhaat tilat on tietenkin sellaisia kouluja, joissa on ihan kotitalousluokat, joihin päästään toimimaan, mutta sitten meillä on myös sellaisia kouluja, joissa me toimitaan esimerkiksi koulujen ruokasaleissa tai ruokaloissa, oppilasravintoloissa, millä nimellä niitä nyt missäkin tänä päivänä kutsutaan, jolloin me ehkä mahdollisesti joissain kohteissa saadaan käyttää myös sitä jakelukeittiön, näissä on usein jakelukeittiöt, niin jakelukeittiön jotain pientä liettä tai tiskikonetta tai muuta. Mutta sitten meillä on myös sellaisia kohteita, jossa me ollaan ihan tavallisessa luokassa, johon saattaa tulla vesi, mutta jossa ei ole niin kuin mitään kiinteitä keittiölaitteita esimerkiksi ollenkaan. Eli silloin me viedään sinne paljon tavaraa mukanamme ja kaikki perustuu vähän siihen sellaiseen, että mitä voit tehdä ilman, että tarvitset hirvittävästi välineitä. Vettä me on toistaiseksi joka tilaan saatu. Toki me ollaan viety myös kerhoja ihan ulos. Meillä on trangiat ja muut retkikeittimet ja me toimitaan paljon ulkotiloissa, sit, jos on sellaiset kohteet, että me ei sisälle päästä. Mutta mennään seuraavaan diaan. Mä kokosin tähän nyt vähän, että miten tämä meidän tämän vuoden kevät ja ensi syksy on mennyt kautta tulee menemään. Eli meillä on nyt tämän kevään aikana ollut yhteensä 8 koulussa kerhoja. Meillä piti olla useammassa koulussa kerhoja, mutta niistä osa on peruuntunut. Ja se syy, miksi ne on peruuntuneet, niin se ei välttämättä johdu meistä, eikä se johdu siitä, että aihe ei kiinnostaisi lapsia, vaan siellä on esimerkiksi ollut rehtorivaihdoksia koulussa ja hyvin sekavia tilanteita kouluissa ja niitä ei vaan niin kuin saatu lähtemään eteenpäin. Ja sitten jos ne ilmoittautumiset ja kerhotiedot ei ole saatu silloin heti elokuussa, kun koulut alkaa, niin sitten usein käy niin, että ne ei enää niin kuin välttämättä sitten tavoita niitä huoltajia, varsinkin pienten lasten kohdalla. Ja sitten semmoinen, mikä täällä ainakin Salossa on ihan yleinen ongelma, mikä varmaan on valtakunnallinenkin ongelma, niin on yläkoululaisten motivointi tähän toimintaan. Eli nuoriso on aika hukassa osittain, ja tämä olisi niin kuin hirveän hyvää ja tärkeää toimintaa heille. Meillä on täällä ollut kyllä yläkoulujen kerhoja, mutta sitten niissä on paljon sitä, mitä ei saada toteutumaan. Ja tämähän menee niin, että kerhot jaetaan näihin kouluihin sen mukaan, että mitä ne lapset ja nuoret siellä koulussa toivoo. Ja sitten täällä kaupungin koordinaattori rankkaa ihan niin kuin, että mitä lapset on toivoneet. Yläkoululaisten kohdalla homma ehkä menee niin, että ne nuoret, jotka vastaa ja jotka toivoo, niin on niitä nuoria, jotka jo valmiiksi harrastaa hirvittävän paljon. Eli ne, jotka tarvitsisi sitä harrastusta, niin ne ei sitten tule. Me on kokeiltu vaihtaa tilaa, me on siirretty kerho kotitalousluokasta nuorisotalolle, me ollaan vaihdettu päivää, me ollaan vaihdettu aihetta, me ollaan vaihdettu sisältöä, me ollaan vaihdettu ohjaajaa meidän päässä, me ollaan tehty niin kuin monia kommervinkkejä, me ollaan oltu siellä yksin, me ollaan oltu siellä yhdessä nuorisotyöntekijän kanssa, me ollaan oltu siellä yhdessä koulunuorisotyöntekijän kanssa, mutta
kun ketään ei voi tänne pakottaa, niin ne, jotka tänne oikeasti tarvitsisi saada, niin heidän se motivointi saattaa olla hieman vaikeaa. No kuitenkin nyt sitten kevään aikana niin kerhokertoja on yhteensä ollut 163 kappaletta ja jokainen kerho meillä kestää keskimäärin 90 minuuttia eli 2 opetustuntia eli sen niin kuin 1,5 tuntia kellonajallisesti. Ja tuossa laskettiin niin yhteensä on ollut 989 käyntiä ja nämä kaikki kerhot on hoidettu minun lisäkseni 3 tuntiohjaajan voimin. Käyntilukema voisi olla myös isompi. Meillä on kaikki ryhmät, jotka on toteutuneet, niin täynnä. Meillä on 10 paikkaa keskimäärin alakoulujen kerhoissa, mutta kun ne kerhot kestää tähän keväälle asti, niin tämä kevät vähän jokaisessa harrastustoiminnassa aina sitten verottaa niitä osallistujia. Ja lähtökohtaisesti nämä meidän kerhot on niin, että tämän harrastamisen Suomen mallin toiminnanhan tulisi olla sellaista, että tämä on kevät- ja syyslukukaudella, tai syys- ja kevätlukukaudella, ehkä parempi niin päin sanoa. Ja täällä pitäisi käydä aina niin, kuin niin sanotusti niiden samojen lasten, jos tämä on ilmoittautumispohjaista tämä toiminta, niin kuin tämä tietenkin kokkikerhoissa on, allergioiden ja raaka-aineiden vuoksi. Ja sitten kun se venyy tänne keväälle, niin ne käynnit vaan vähenee, vaikka niitä ilmoittautuneita kyllä on. Ja sitten valitettavasti tänä päivänä näkyy se, että ei peruuteta sitä kerhopaikkaa siltä lapselta ja sitten ei ehkä edes vastata viesteihin, kun niitä kysellään perään. Mutta lähtökohtaisesti olen kyllä ihan tyytyväinen tuohon määrään. Määrää meille kävi tänä vuonna niin, että meille tupsahti lisää kerhokertoja yhtäkkiä vielä tähän kevääseen, niin se ehkä sitten ei ollut enää kävijöille niin kivaksi tai kivaa. No ensi syksynä on taas tämmöinen kunnianhimoinen tavoite. Tavoitteet on vähän niin kuin joka toinen vuosi on paljon kerhoja ja joka toinen vuosi on vähän vähemmän kerhoja ja ensi vuodelle on sitten luvassa 21 ryhmää ja ne on 13 eri koulussa. Siellä on 9 alakoulua ja 4 yläkoulua mukana. Salo on, ne jotka tietää, niin aika laaja kaupunki. Et meillä on pitkät etäisyydet, niin me ei yhtään tiedetä vielä tässä kohtaa, että montako ohjaajaa me tullaan syksyllä tarvitsemaan. Mutta tänään olen aloittanut rehtoreiden kontaktoinnin tuosta syksystä. Sitten voidaan mennä seuraavaan diaan. No, mitä me sitten niinku tehdään ja kuka meillä tekee mitäkin, niin mä toimin tämän projektin koordinaattorina meidän talon päässä. Salon kaupungilla on harrastustoiminnan koordinaattori, joka hoitaa kaikki harrastamisen Suomen mallin kerhot ja myös koulujen kerhotoiminnan, jotka tulee sitten taas, ne jotka tietää, niin tulee monesta eri rahoituksesta tätä toimintaa. Mutta meidän päässä minä olen se, joka koordinoi nämä kaikki meidän järjestämät kerhot. Me ollaan vedetty tämmöisiä perinteisiä kokkikerhoja ja sitten me ollaan vedetty sellaisia luontopainotteisia kokkikerhoja, jotka on ulkona. Mitä mä sitten käytännössä teen, niin mä saan kaupungin koordinaattorilta listan, jossa on koulut, joihin seuraavalle kaudelle on aina tulossa kerhoja. Mä käyn sen listan läpi, mä kontaktoin kaikki rehtorit, niin kuin mä olen esimerkiksi tänään tehnyt, ja sitten sitä mukaan mä yritän lähettää niin sellaisen viestin, missä olisi mahdollisimman paljon sitä tietoa, ja sitä mukaan, kun ne lähtee vastaamaan, niin mä rupean aikatauluttaa niitä kerhoja kalentereihin, ja sitten mun toive olisi, että ne olisi kaikki juhannukseen mennessä, kun rehtorit jää lomille, niin aikataulutettu, mutta yleensä aina joku elokuulle menee. Sitten mä suunnittelen meidän kaikki kerhokerrat, teemoitanne. Eli jos meillä tehdään esimerkiksi kauralastuja ja kaurateeleipää, niin mä hommaan sinne kaikki kauranäytteet. Siellä on viljasta, jauhoa, leseet, murot, kaikki mitä se kaura on, millaisissa eri muodoissa sitä voi olla. Suunnittelen myös sen oheisohjelman liittymään jotenkin siihen kerhon aiheeseen. Sitten mä hoidan meille elintarvikkeet, mä käyn kaupassa tai tilaan tukusta ja osallistun myös hyvin vahvasti tuohon ohjaajien rekrytointiin, kouluttan meidän ohjaajat ja aikataulutan heidän työnsä. No mitä ne ohjaajat sitten tekee, niin meillä on sellainen keskitetty toimisto Salon keskustassa,
josta aina ohjaajan työpäivä alkaa. Ohjaaja käy hakemassa siellä elintarvikkeet ja mahdolliset oheisohjelmaan liittyvät asiat. Kaikki astiat mä pyrin toimittamaan etukäteen kouluille. Sitten hän ohjaa sen kerhon ja siellä sitten myös mahdollisen lisäohjelman. Ja toki on niitä kerhoja, joissa sitä lisäohjelmaa tarvitaan enemmän. Että kyllä sulla pitää olla sellainen ohjaajan työkalupaketti takaraivos, kun sä tuut ohjaamaan. Että jos mä oon nyt tehnyt tämän kaiken ja mun loppuu, niin mitä mä teen, kun ei me voida vaan häröillä täällä kerhossa. Että niin kuin semmoinen pitää olla. Tuossa on itse asiassa viereisessä kuvassa, niin nuoriso on bokashin ympärillä, eli aina joihinkin kerhoihin saadaan tämmöistä vähän spesiaalimpaa ohjelmaa, niin tässä oman kylän kerhossa niin sanotusti meillä on ollut bokashi käytössä, ja siellä on itse asiassa on ollut meillä nyt kotona toi bokashi tekeytymässä, ja siellä on mullat, ja mä luulen, että se lähtee sitten seuraavaksi multana kerhoon käyttöön, eli saavat sitten käyttöön sen. Ihan samat lapsethan siellä kerhossa ei sitten ole, ketkä sitä biojätteellä ollut täyttämässä, mutta osittain samoja lapsia tai samoista perheistä niin pääsevät sitten näkemään sitä kiertokulkua siinä. Ja sitten voidaan mennä seuraavaan. Mä luulen, että täällä ei ollutkaan kuin kiitokset ja vähän erilaista kuvaa, eli tuossa ylhäällä ollaan keräämässä mustikoita. Tämä on sitten tämä meidän Salon etu, kun me ollaan tämmöinen, meillä on keskustaa, mutta meillä on myös sitä maaseutua, niin meillä on kerhoja, jossa mustikat kerätään metsästä ja kiisseli keitetään trangialla siellä metsässä niistä mustikoista. Sitten tuossa on pari kuvaa oheisohjelmasta. Se voi olla, milloin se on leikkiä peli ja milloin se on lautapeli, milloin se on joku päättelytehtävä. Aika paljon on kaivettu kaikkea valmista, mitä löytyy. Tuossa on tuommoinen välipala lautapeli. Sitten tuossa alhaalla on menossa toi ruokatiedon ruoanreittimuistipeli. Ja sitten toi viimeinen kuva, joka jää tuohon vasempaan alareunaan, niin se on yhdestä kerhosta. Ja tämä on sitten taas sellainen kerho, että käytössä on vanha suurkeittiö, mutta eipä meillä ole ruokailutilaa ollenkaan. Eli meillä on tuommoinen pystypöytä. Ja tässä on nyt aika pitkät lapset, mutta viime viikolla lapset söi steppilautojen päällä tämän pöydän vieressä seisten, koska ei ne yltä tuohon pöydälle, niin ne tekee töitä steppilautojen päällä. Eli luova saa olla. Tämä on yhden urheiluhallin keittiö, niin siellä on sopivasti steppilautoja. Mutta kiitos, ja jos jollain on jotain kysyttävää, niin vastaan. Mulle saa soittaa ja laittaa viestiä, niin vastaan kyllä. Mielelläni. Aikamoinen paletti tämä on pyöritettäväksi, mutta kyllä me siinä aina on onnistuttu. Onko kysyttävää? Chatti on edelleenkin tyhjä, että ihan rohkeasti sieltä vain aloituksia. Tässä sanova. Joo, mä olisin kysynyt sitä, että onko nämä ohjaajat teillä työsuhteessa vai tuntipalkkaisia vai vapaaehtoisia vai mitä he on? Meidän ohjaajat on kaikki siis ihan tuntityöntekijöinä työsopimuksella. Joo. Tai sitten ostopalvelusopimuksella, mutta joo, niin kun meillä ei ole muuta vakituista henkilökuntaa kuin minä tässä projektissa. Kiitos. Niin tässä meidän hankkeen pilotoinnin aikana niin ihailimme tätä, kun Janita laittoi kerran videota meille, että minkälainen on se varasto ja se, niin kuin tämä, että hän pystyy koordinoimaan sitä hommaa, kun sitten taas toiset, joilla ei ole sellaista, niin sitten aina kerätä, kun lähtee pitämään sitä kerhoa, niin kerätä sitten ne tavarat, maksat omasta kodista, niin sen takia me sitten laitettiin sen vinkki sinne työkalupakkiin, että kannattaa tehdä sellainen vaikka muovilaatikko tai joku tällainen kerhoboksi, missä on ne mausteet ja välineet, joita yleensä aina tarvitsee, niin niitä ei tarvitse sitten kerätä aina erikseen, kun lähtee pitämään kerhoa, niin on sitten käsillä jossakin, mutta ei semmoistakaan välttämättä kaikilla on mahdollisuus säilytellä. Meillä on kyllä sillä lailla hyvä tilanne, että se ensimmäisen vuoden pilotti silloin 2021 niin tehtiin niin, että mä ajoin tuolla kaikkiin vanhoja iltapäiväkerhoja
suurkeittiöiden alavarastoja ja vanhoja nuorisotaloja läpi ja me kerättiin sitä astia ja sitten mä toin töistä osan ja välillä mulla oli kotoa ja sitten mä sanoin, että tämä loppuu niin kuin nyt, että ei tässä, ole, tässä ei ole mitään järkeä ja sitten kaupunki seuraavaan hankkeeseen, niin seuraavalle kaudelle niin ihan siis laski ostorahaa ja me ostettiin työvälineitä tosi paljon, joita me pystytään sitten jakamaan niihin kouluihin, joissa ei ole esimerkiksi kotitalousluokkia, mutta jos mä vetäisin yhtä kerhoa, niin mä en tarvisi niitä, mutta et ei tällä määrällä enää niinku pysty. Enkä mä voi ottaa tuntiohjaajaa ja velvoittaa sitä kulkemaan tuolla kaikkien kippojen ja kuppien ja veisten kanssa koko ajan. Et jo se, että hän täytyy hakea joka kerta ne elintarvikkeet, on aikamoinen niinku etukäteistyö. Mm. Ja se on hyvä, että siellä on niitä niin kuin, että säilytyspaikkoja niissä, missä kerhot on, niin että saa pitää, koska sitten on taas kuullut niitäkin, että ei voi jättää sinne kerhotilaan tai missä pitää sitä, niin ei saa jättää mitään omia tavaroita, niin se on niin kuin tosi ikävä sitten niin kuin työllistää. Ja sitten ne, jotka näitä kerhoja pitävät, niin tietävät, että se korvaus kerhon pitämisestä on valitettavasti aika pieni, eli siinä täytyy niin kuin olla sillai, mitä mä sanoisin, että pitää osata organisoida omaa työtänsä, ettei niin kuin joudu tekemään valtavasti ylimääräistä, koska se korvaus on useimmissa kunnissa niin aika pieni. Ja mä sanoisin kyllä, että jos lähdette niin kuin kerhotoimintaa ihan itsenäisesti järjestää tai menette jollekin töihin, niin joka kaupungilla ja kunnallahan on joku, ketä tästä koko harrastamisen Suomen mallista vastaa, niin kun sen kanssa pysyy hyvissä väleissä, niin tiloja löytyy kouluista. Kyllä sitten, jos ei mun sanaa uskota, niin sitten se on koordinaattori kaupungilta, joka menee rehtoreiden kanssa keskustelemaan, että kyllä ne tavarat sinne aina saa jäädä. Joo, no hyvä. Onko vielä jotakin kommentoitavaa, kysyttävää? Täällä Elise vielä vinkkaa, että torstainahan on ruotsinkielinen samankaltainen webinaari, jossa sitten muun muassa Isabel ja Josefine kertoo tästä Maalahden pilotoinnista. Eli torstaina 30. päivä ja kello 15 ja linkki löytyy tuolta chatista. Jos ei ole niin kuin muuta, niin kiitän kuulijoita ja kiitän puheenvuorojen pitäjiä ja mä lähetän kaikille tämän esityksen, mä lisään sinne Helin esityksen tonne väliin, niin laitan sen teille PDF-nä pakkaa vähän pienemmäksi, ettei se ole niin valtava. Ja sitten löytyy tosiaan meidän kotisivulta ja sitten siellä harrastamisen Suomen mallin yhteispalvelupisteen. Niin sieltä tiedostosta löytyy kanssa ne työkalupakki ja sitten se niin tuntisuunnitelmat. Kiitos kun jaksoitte olla mukana kuulemassa ja ollaan yhteyksissä.